niin, tässä on VVT Love Story ja nyt on aika vastata Sara Perttusen haasteeseen. En löytänyt raviurheilusta tai oikeastaan semmoista asiaa, mitä olisin halunnut toteuttaa täällä Vermossa ja mitä en olisi tehnyt, kun aika paljon kaikkea on hevosten kanssa tullut tehtyä, mutta ajattelin, että mä esittäisin yhden mun erikoistaidon, mitä mulla täällä raviurheilussa on, että koska niitä ei kauhean montaa ole, niin tässä on nyt työpäivän päätteeksi niin VVT Love Storylle tehty tämmönen raviletti. Ja näitä mä oon tehnyt vuosien varrella niin tuhansia ja tuhansia. Ja näillä leteillä on voitettu, on Toto 65, on V5, Toto 75, V75. Kyllä mä veikkaan, että joku mahtuu, kyllä varmaan joku suurkilpailukin tähän. Ja mun mielestäni tässä tärkeintä on se, että letti on napakka ja karvat on laitettu hyvin järjestykseen ja sitten se, että se on myöskin hevoselle kiva. Mä ajattelin, että voit ihan esittää, ettei kukaan luule, että on joku muu tehnyt, niin tehdä tällaisen ratsuletin tälle VVT Love Storylle. Eli periaatteessa, jos ei esimerkiksi osaa letittää muuten, voitko nyt olla vähän kauempana sitä kamerasta? Kato, kun tää letti oli nyt se pääasia. Et jos te ihmettelette, että kuka aina tekee ne Ravisuoran ja Ravi TV juontajien letit, niin tässä on nyt, tää on selkeä juonipaljastus tuolta TV-ohjelman kulisseista. Eli tälleen ne syntyy. Ja tälleen mä oon tän homma opetellutkin. En mä millään ihmisillä ole opetellut, vaan hevosilla. Tälleen näin. Tänään esimerkiksi oli Ravi TV-lähetyksessä, oli Sara Perttusella ja Sonja Julkusella tällaiset letit. Ja nyt tässä sitten Sonja Hevonen niin saa tämmöisen iltaletin sitten itse kanssa. Että älä mene sinne. Hän menee heiniä syömään, mutta hän saa heinät sitten vasta vähän myöhemmin. Ja tässä nämä syntyy ja nämähän on hirveän monikäyttöisiä. Mutta kyllä mä ennemmin suosittelen, että ne, jotka kampaajaksi haluaa, niin näitä elukoita kun vähän aikaa letittelee, niin oppii kyllä kaikenlaista. Nyt mulla ei valitettavasti tässä mitään lettinauhoja, mutta tässä mä tein nyt tällaisen. Tää sama on. Oho, sit loppuu tuokin vielä. Tämmösiä ne näkyy. Noniin, nostataks päät? Noin. Nyt. Hyvähän on letitetty. Tää on mun erikoistaito raviurheilussa. Ai niin, sit piti haastaa. No mä haastan ton Jukkis Loposen ehdottomasti. Sitten mä haastan Satu Mertasen ja kenet mä vielä haastan? Sitten mä haastan meidän tuotantopäällikön Minna Virkajärven. No niin, työaikana ryyppääminen on ainakin meille kiellettyä ja siitä syystä ajattelin, että teen tämän korkkauksen vasta täällä kotona ja tästä ei kuulu sihausta, mutta olutta täällä kuitenkin on. Ja haasteen saivat siis Jukkis, Satu ja Minna. Tämmöisiä karhun kolmostölkkejä, 24 kappaletta. Sieltä lähettää mulle, mutta kyllä mä mieluummin näkisin teidän ne videot.